Moi kaikki! Te aina sanotte, että mä oon niin pirteä ja juonen videoilla. No, tänään mä en oo. Sillä tänään me puhutaan niin mulle tosi tärkeästä aiheesta. Ja jos teitä ei kiinnosta mitkään itkusadut tai heppajutut, niin ei kannattaa lähteä tästä videosta nyt pois. Te olette tosi paljon kysynyt, että miksei helmiä näy enää mun videoilla, tai että miksi mä en tee helmistä videoa, tai voiks mä tehdä helmistä videoa. Ja vastaus on tähän, että en voi. Tuntuu, että mun pitää kertoa teille tää tarina kokonaan. Kaikki alkoi vuoden 2015 keväällä, ihan alkukeväästä tai jo niinku talvesta. Meillä oli niinku lopussa sen pitkä treenikausi, mikä me oltiin tehty sen kanssa, ja mä aloin olla sille tosi pitkä. Kävi kyllä niinku ratsastaan kaikki mun oppilaita, keitä mä opetin helmillä. Ja sit kyllä mä itekin pystyin sillä vielä silleen menemään. Sillä alkoi silti loppua niinku se kaikista kovin treenikausi. Yhtäkkiä me huomattiin, kuinka se alkoi syömään huonosti tai huonommin. Sen kevään aikana yli 10 eri rehua ja se söi 3 eri heinälaatua. Ja se ei niinku suostunut syömään yhtään mitään niistä. Se ei suostunut syömään mitään rehua vaan kuin päivä kerrallaan, sillä jos nostettiin sille rehusäkki, niin se saattoi syödä siitä vähän, mutta sit se ei halunnut syödä siitä sen enempää. Lopulta oltiin koitettu kaikki rehut viherpeltistä melassiin ja lopulta se halusi syödä vaan porkkanoita ja siirappia, koska ne oli todettu sellaisiksi, mitä hevoset syö kaikista parhaiten. Helmi laihtui niinku silmissä, mutta se oli kyllä silti hyvässä kunnossa. Se vaan jostain syystä ei syönyt. Me vaateltiin, että se oli aina ollut vähän nirso, että yhtäkkiä se ei halusi syödä, niin se tuntui silleen ihan normaalilta, mutta oli se nyt vähän outoa, että se ei yhtäkkiä syönyt. Huomattiin kanssa, että sen karva oli kasvanut tosi pitkäksi jostain kohtaa, että se saattoi olla niinku esimerkiksi lavoista tosi pitkää, semmoista kunnon talvikarvaa, vaikka sille piti vaihtua kesäkarva, koska oli jo niinku kevät. Sitten kun mä olin juoksuttamassa helmiä yksi päivä, niin sillä oli lähtenyt tästä lavasta sellainen niinku pyöreä semmoinen pahkura kokonaan niinku karvaa, ja me ajateltiin sen niinku laikku. Sitä karvaa. Ja me ajateltiin heti, että niinku, mitä tää voi olla, koska ei yleensä lähde mitenkään tolleen. Siis se oli kokonaan niinku kaljukohta siinä sen lavassa. Sillä helmillä piti olla kilpailut seuraavana päivänä mun yhden oppilaan kanssa. Sen ensimmäiset kilpailut helmillä. Ja no helmi ei sit tietenkään voinut mennä sinne, koska me täyttiin kuinka kauheassa kunnossa se on. Tai ei se ollut silloin vielä hirveän kauheassa kunnossa, mutta se laatta nyt vielä, niinku, joka lähti tästä sen lavasta, niin se vielä muutti asiaa pahemmaksi. Mä ajattelin äitinkaan miettiä, että mikä helmillä voi olla ja mikä voi aiheuttaa tällaista asiaa helmille. Yksi sauti, ja se oli Cushingin oireyhtymä. Helmillä oli niin kuin myös rasvapatteja, semmosia pieniä, koko mahaa täynnä täältä reunoista. Varsinkin toisella puolella jotkut oli sellaisia tosi isoja. Se ei syönyt, se laihtuu, sille tuli sellaisia hirveitä niin kuin sen karvakasvoja. Niitä laattoja lähti, niitä karvalaattoja. Mä itkin niin paljon, mä oikeasti itkin niin kuin joka päivä. Aina mä vaan itkin sitä asiaa. Sanoin, että me hoidettais Helmi kuntoon, jos sillä olisi Cushingin tauti. Me pysyi ihan hyvässä kunnossa, mutta me ajateltiin, että silti on parempi, että me kutsutaan sen luo eläinlääkäri kattoon, että mikä sillä nyt oikeasti on. Eläinlääkäri tuli yhtenä perjantaina. Jännittäin yhtään, koska mä olin päättänyt, että vaikka Helmi olisi mikä, niin me hoidetaan se kuntoon, koska mä olin vaan päättänyt. Eläinlääkäri tutki Helmiin niin kuin korvista hännän päähän ja se ei löytynyt mitään sellaista, mikä olisi niin kuin merkinnyt jotain tiettyä tautia. Lääkäri määräsi vaan meille ajan klinikalle, jotta siellä osoittaisi verikokeista sanoa, mikä Helmillä on. Yksi veikkohevonen lähti meidän mukaan sinne, koska senkin piti käydä siellä klinikalla. Mä harjoilin Helmiin ja mä muistan, koska mä olin tosi niin kuin iloinen ja itsevarma siinä vaiheessa, koska mä olin varma, että sille ei voi olla mitään niin pahaa, että se on varmana vain joku mato tai joku sellainen, mikä aiheuttaa sellaisen ja me saadaan hoidettua se kuntoon. Mä ajattelin, että kaikki järjestyisi, vaikka äiti oli varoittanut monesta taudista ja muun muassa siitä, että se munuaiset on saattanut mennä. No me mentiin sitten trailerilla sinne klinikalle ja sieltä otettiin ihan ekana verikokeet. Ja me sitten odoteltiin siinä noin 40 minuuttia. Siihen tuli toinen eläinlääkäri, joka löysi niinku Helmistä sellaisia asioita, mitä me ei oltu koskaan siitä huomattu. Esimerkiksi, niinku, että sen toinen silmä, oli niinku, siinä oli paljon enemmän painetta ja se oli niinku, paljon enemmän koholla kuin sen toinen silmä. Ja esimerkiksi, että sillä oli hännän alla sellaisia valkuaispatteja. No, mä niinku, itteni yhtään jännittyneeksi siinä tilanteessa. Mä en oikein miksi, kun se eläinlääkäri astui siihen huoneeseen takaisin, joka oli ottanut ne verikokeet. Ja se eläinlääkäri sanoi, että Helmin munuaisarvot on ihan tosi korkeat. Sillä oli niinku 900, mikä on niinku ihan järkyttävän korkeat munuaisarvot.
munuaisarvo. Munuaiset oikeesti, mä olin niin vihanen, että joku oli keksinyt, että voi olla tolle, että on asia, jota ei voi hoitaa. Ja sit se on just se asia, mikä Helmillä oli. Mut oikeesti mä huusin ja itkin ja mua ärsytti, koska mä en voinut asialle tehdä mitään. Äiti oli jo varannut sen päivän, jolloin Helmi lopetettais. Siellä lääkäri oli sanonut meille, että meidän kannattaisi syöttää Helmille ruokasoodaa ja sit sellaista AB-piimää niin kuin suoraan suuhun ruiskutettuna, niin sit se laski sitä sen munuaisten arvoa. Se oli niin kuin tässä jaksossa tosi hyvin silleen, että se vähän saattoi auttaa sitä tai saada sen olon paremmaksi, se ruokasooda. Yhtenä päivänä Helmi hengitti tosi raskaasti laitumella. Niin kuin hengitti sellaista hirveätä puuskutusta ja sen niin kuin kyljet meni ihan silleen fus, kun se hengitti ne lujaa. Voisi olla joku plus 40 astetta niin kuin ulkona sen mielestä, vaikka oli oikeasti vaikka plus 15 ja tuuli. Se päivä oli 2.8. sunnuntai. Mä olin just sinä päivänä pyöräilemässä Eerikalle ja mä en tiedä mitä olisi tapahtunut, jos mä en olisi mennyt laitumen portin kautta, vaan mä olisin jatkanut matkaa, koska niin kuin jos mä olisin pyöräillyt vaan suoraan Eerikalle, niin hän myös saattanut kuolla niin, että mä en näe sitä. Nyt oli oikeasti joku tosi pahasti vialla. Se hengitti niin lujaa. Ja koska se oli tehnyt tollasen aikaisemminkin tosi liävänä silleen, että se oli puuskuttanut laitumella, ja mä olin vienyt sen karsinaan, niin sit se oli lopettanut sen, että sille oli tullut niinku tarpeeksi kylmä. Ja nyt mä vein sen taas karsinaan, ja siellä se oli niinku ei yhtään auttanut. Ja se vaan niinku hengitti kovempaa. Ja mä soitin sit äitille ulkona ja mä olin ihan paniikissa, että mitä pitää tehdä. Tuli onneksi niinku talliin. Ja sitten, koska oli sunnuntai, niin oli ihan sairaan vaikeaa saada eläinlääkäriin mistään. No, me saatiin sit kuitenkin eläinlääkäriin loppujen lopuksi. Ja mä tiesin, että niinku Helmi ei jaksaisi enempää kohta kävellä, joten me kävelytettiin sen nurmikolle sinne, mihin me haluttiin, että se lopetetaan. Eli tosi hoippuvaisesti ja silleen, että se oli oikeasti tosi väsynyt. Sen eläinlääkärin pitää laittaa Helmiin 2 kertaa se määrä, mitä laitetaan isoille hevosille sitä nukutuslääkettä, vaikka Helmi oli niinku tosi huonossa kunnossa. Se oli niin heikko, mitä se ikinä voi olla. Niin silti se oli niin vahva, että se ei oikeasti taipunut niin ison määrän. Siis 2 ison hevosen määrää. No lopulta Helmi sit niinku kaatui maahan tai meni makuulle. Ja sit mä halasin sitä koko sen ajan. Se hengitti ihan rauhassa. Mä olin niin iloinen, koska se ei enää niinku tuntunut, että siihen sattuisi. Ei ollut niinku mitään kipuja enää siinä vaiheessa. Mä halasin sitä joka hetki ja joka sekunti. Ja se hengitti viimeisiä kertoja, kun sille annettiin se lopetuspiikki vielä sen nukutuspiikin jälkeen. Niin mä olin vaan sen vieressä koko ajan. Sit se vaan nukkui pois. Ja se haudattiin 3.8. joka oli maanantai. Tän takia mä en voinut tehdä Helmistä teille videoa. Tän takia siitä ei oo näkynyt mitään mun kanavalla. Tosi iso askel mulle tehdä tää video, koska lopussa saattaa olla tosi vaikea saada selvääkin vaan sen takia, koska tää asia on mulle niin tärkeä. Mä toivon, että tykkäsitte videosta. Ja jos tykkäsitte, niin pistäkää peukutuas tälle videolle. Ja tilatkaa mun kanava, jos olette tykänneet mun muistakin videoista. Ja muistakaa, että kuvauksessa on aina kaikki tiedot, joita te tarvitsette. Tietty te voitte tulla multakin kysymään, mutta yleensä kuvauksessa on tosi moni juttu. Kiitos, että katsoitte tämän videon ja me nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi!